kertaa meillä on testissä Skoda Superb ja me kokeillaan kaistanvaihtovarottimen toimintaa. Eli kun meillä on sivupeilit, niin niihin syttyy keltainen varoitusvalo, mikäli siellä on toinen auto kuolleessa kulmassa, jota ei tästä taustapeilistä näe. Eli kuskilla ei enää tarvitse olla helmipöllön kaularanka huomatakseen muita autoja, jotka on kuolleessa kulmassa. Lisäksi jos sä oot vaihtamassa kaistaa, tai sun ajolinja ja naapurikaistalla oleva ajolinja olisi niinku kohtaamassa, niin se valo rupeaa vilkkumaan oranssina. Hyvä systeemi. Nyt on pitkästä aikaa kyllä sellainen auto, jonka takaisin vieminen vähän harmittaa. Tää on hyvä.